Hello, hello. Tota, tämän kerran intuitiopläjäyksessä tota, tehdään nyt silleen, että mulle ei ole kerrottu etukäteen mitään tämän kerran teemaa. Se vähän vaihtelee, miten se toimii. Mulla joskus vaan tulee tosiaan se tunne, että nyt on aika tehdä joku työhomma tai joku. Ja sitten ei kerrota, että mikä se niinku juttu on. Ei yhtään. Ja sitten mä tuun paikalle ja kuuntelen siis vaan sitä fiilistä. Se on yllättävän haastavaa mielelle, koska mieli haluaisi, että siinä olisi suunnitelma, että siinä olisi selkeys, että tietäisi, mihin tilanteeseen menee. Mutta kun intuition käyttö on opetellut, niin osaa olla myöskin ihan täysin tyhjän päällä. Eli pelkästään fiiliksen varassa, että tulee jos tulee jotain, jos ei tule, niin ei sekään mitään, se ei maailmaa kaada. Mutta sanotaanko niin, että ikinä ei ole vielä tullut sellaista tilannetta. Eli jos se tuodaan se fiilis, että nyt olisi joku syy mennä, pistää kamera pyörimään, niin silloin olen jo oppinut, että luottamaan siihen, että se ei ikinä jätä sit pulaan. Eli olen vetänyt kursseja sillä tavalla, olen ollut siis kymmenien ihmisten edessä tai vetänyt etäkoulutusta ja tietenkin kirjoittanut asioita niin kuin pelkästään vaan silleen, että joko että annetaan joku hyvin karkea teema tai sitten niin kuin tässä tapauksessa että ei niin kuin mitään. Mutta tietenkään kukaan ei ilmoittaudu kurssille, jos on, ei ole edes mitään semmoista otsikkoa, että mitä tämä kurssi koskee. Eli sellaisissa asioissa sitten pitää olla esimerkiksi vaikka, että nyt opetellaan intuition ammattilaiseksi, mutta vielä en tiedä, mistä intuitioni kautta halutaan tuoda tällä kertaa tietoa. Eli tällainen työskentelytapa kuulostaa eniten hörhöltä, koska meidän yhteiskunta on niin suunnitelmallinen ja järkevä tässä kohtaa niin kuin maailman historiaamme. Kaiken pitäisi olla niin kuin sitten jotenkin jossain businessplanissa, mikä on laadittu jo vuotta aikaisemmin tai vähintään edellisen toimintakauden, edeltävän toimintakauden lopussa. Ja kaikki on vuosikellotettu ja ikään kuin laitettu sillä tavalla ennusteiksi ja tavoitteiksi. Ja mä en yhtään nyt väheksy sellaista toimintaa. Se mun käsityksen mukaan se paras lopputulos tulee siitä, kun tekee näitä molempia. Eli että se on myöskin suunnitelmallisuutta, se on myöskin niitä tavoitteita, se on myös sitä ihmistason yhteensovittamista sen kanssa, että se asia toimii myöskin tässä ihmistasossa. Että jos se on liian irrallista, se on liian extempore, se tapahtuu liian hetkessä ja se on liian epämääräistä, niin ihmisillä on vaikea saada siitä kiinni. Varsinkaan sellaisilla, jotka ei ole niin tottuneita kuulostelemaan jotain intuition ohjausta. Et tokihan niitäkin asiakkaita sit on sellaisiin, jotka on sellaisissa elämäntilanteissa, että pystyy hypätä yhtäkkisesti tolleen noin vaan johonkin juttuun. Ja luottaa omaan fiiliksensä niin paljon, että ei tarvitse niitä konkreettisia tietoja, mutta kyllä se ohueksi jää sit sellainen, sanotaanko, toiminta tai vaikutus tässä maailmassa. Mutta aina se ei olekaan kiinni siitä, että miten laajalle sitä pystyy ulottumaan siinä omassa vaikutuksessaan, vaan tietenkin silloin myöskin arvoa sille toimijalle, koska se saattaa olla tietynlainen koulutusvaihe siinä, että miten paljon luottaa siihen intuitioonsa, pystyy oikeasti tekemään sellaista impulsiivista ja hetkessä elävää toimintaa. Vai onko se järjen ääni siellä vielä
ikään kuin semmoinen dominoiva juttu, ja sitten intuitiolle annetaan lupa silloin, kun on sille avoinna oleva niin kuin kolo, että nyt sinä saat tuoda minulle, kiitos, tämän kontentin tähän laatikkoon. Niin että se on tietysti hyvin paljon niin kuin kapeampi alaista silloin, että miten se intuitio pystyy niin kuin vaikuttamaan asioihin, jos se on vaan semmoinen tietynlainen niin kuin hyvin rajoitettu sisällöntuottaja silloin, kun se sopii sille järjelle. Mutta tämä on tietysti täysin päinvastainen skenaario sitten tämä, että sieltä tulee vähän niin kuin sähköpostia, ding, ja että aha, nyt pitäisi mennä tekemään yksi video, mistä aiheesta ei tarvitse tietää vielä, mitään ei tule, okei, menen silti. Laitan kameran pyörimään ja istun tähän ja silläkin uhalla, että näytän tyhmältä, kun istun tästä turhaan tai että mitään ei anneta tai no näitä on paljon näitä syitä, niitä kannattaa penkoa niin kuin, hyvin niin kuin, mieluusti, jos joku pikkasenkin ilmoittautuu, niin se kannattaa heti niin kuin haastatella sitä ääntä päässään, että ai mitä, saako haastatella, että mikä tässä on tämä ongelma, okei, että tämä aika ei ole nyt produktiivista, okei, no minkälaista mun elämän siis pitäisi olla, koko ajan pitäisi olla jotain suunnitelmallisuutta toteuttamassa ja että muuten se olisi niin kuin onnistunutta elämää, okei, no mä en kyllä halua sellaista elämää, ettei niin kuin mihinkään väliin ei mahdu intuitioon. Eli sitten tavallaan niiden osien kanssa vaan pitää käydä sitä vuoropuhelua, että voisiko tässä mahdollisuutta olla pikkasen nyt ainakin testata, että eihän sitä videoa pakko julkaista missään tai sitä kirjoitusta on pakko lähettää kustantajalle tai sitä laulua on pakko soittaa kenellekään. Että tavallaan että pystyisi menemään tilanteisiin ja olla avoin sille, että mä luon jotain nyt tässä hetkessä ilman mitään suunnitelmaa silloin, kun se tulee se viesti. Et se on ihan sama, mitä luo. Onko se taulu, onko se askelkuvio johonkin tanssiin musiikin tahdissa, tai että sen ei tarvitse olla mitään sellaista niin kuin myytävää tuotetta, vaan todella niin kuin haastan heittäytymään semmoiseen tilanteeseen, että munpa tekisi mieli kokata, mutta mitä mä kokkaisin? No ei tule mitään mieleen, no en mä sit kokkaa. Että ollaan niissä tilanteissa tunnistaa sen, että aha, nyt mä olisin tarvinnut suunnitelman, tai sitten se mun mielihalu, se mikä mahdollisesti olisi johdattanut johonkin ihan uudenlaiseen niin kuin reseptiin tai kokemukseen, niin kuin makuelämykseen, se, että sä olisit alkanut vaan kokkaamaan ja kuulostella, että okei, mitä tähän tulee. Niin ne on niitä tyyppejä, jotka tällaista pystyy tekemään, jotka on niitä innovaattoreita ja niitä uuden luojia. Muut on sitten niitä suunnitelmien toteuttajia ja suorittajia, ja niitäkin tarvitaan. En yhtään niin kuin väheksy sitä. Mutta se riippuu siitä, että haluatko sä kenties lisätä sitä innovaatioenergiaa sun elämässä, niin sitten tämmöinen toiminta on erittäin suotuisaa. Eli tehtävänanto. Ole kuulolla nyt tämän seuraavan tulevan viikon aikana, kun sulle tulee ikään kuin sähköpostia, se on siis ajatus, se on mielihalu. Ping! Mun tekisi mieli laulaa, mutta enhän mä nyt osaa mitään biisejä, joten en laula. Peruutat sen ajatuksen. Sä et ei, mulla oli halu laulaa. Mikä siihen väliin tuli? Sitten haastattelet sitä osaa, kirjoitat vaikka ihan vuoropuhelun. Minä, se ääni, minä, se ääni, minä, se ääni. Tai ainakin niin kuin jotenkin, että se on selkeää, että sä niin kuin käyt vuoropuhelua. Sun tehtävä on selvittää, mikä sen äänen logiikka on. Miltä se sua suojelee, tai missä se yrittää sua, niin kuin, minkälaisella radalla se yrittää sua pitää. Ja miksi. Niin kun sä ymmärrät sen osan logiikan, niin silloin
niin kun semmoisessa vastaavanlaisessa tilanteessa, kun se mielihalu tulee, niin sitten sä pystyt ikään kuin käymään sen kanssa niin kuin sitä keskustelua sillä hänen tasollaan, sillä sen äänen tasolla. Että okei niin, nyt sä taas varoitat siitä asiasta, että tuleeko musta sitten joku ihan niin kuin taivaanrannan maalari, jos mä nyt tällaisia juttuja teen. No, muistaaksä, kun mä sulle vakuutin, että tämän jälkeen mä palaan siihen mun lista-ajatteluun, kyllä, mutta mä haluan nyt testata tällaistakin elämää. Mä haluan testaa, johtaako se taivaanrannan maalariuteen. Ja saat minua sitten muistuttaa, jos huomaat minun ajautuvan sellaisen, mutta minä olen aikuinen, minä otan vastuun siitä, mitä minä testaan elämässäni, ja tiedän, etten kadota itseäni nyt tälle polulle mitenkään sokeasti, vaan testaan. Tässä on jotakin, joka selvästikin kuuluu mun polkuun, mun laajentumiseen, mun kasvuun, koska tämä vetoaa minuun, tämä vetää mua puoleensa, niin kuin muuttaa mun toimintamalleja ja mun ohjelmointeja. Joten kiitos huomiosta, mutta teen nyt tämän tosi tietoisesti. Ja sinä olet nyt varoittanut minua tästä vaarasta, joten kiitti siitä, mutta minä pidätän oikeuden tehdä silti vastuullisena yksilönä asioita niin kuin valitsen. Ja sitten kun sä teet tätä muutaman kerran ja sitten se huomaakin, että ei susta tule mikään taivaanrannan maalari, vaikka tai mitä pahaa siinäkään on, mutta jos siellä on hänellä joku pelko, saattaa johtua jostain menneistä elämistä tai tämän yhteiskunnan tai sun vanhempien ohjelmoinneista, mikä on sinuun juurtunut niin syväksi ääneksi, että se on siellä jo niin kuin selkeästi sitten ohjaamassa sun toimintaa, niin rohkeasti juttele niiden äänien kanssa. Ota selvää, mikä niiden pyrkimys on, ja sitten sä voit oikeasti valita, että haluatko sä elää näin. Vai ehkä sä valitset aikuisena vastuullisena ihmisenä jonkun toisenlaisen tavan. Ainakin antaa sille mahdollisuuden. Siinä ei, niin kun, kukaan ei ajaudu nyt jonkun tuommoisen kokeilun ansiosta yhtään mihinkään omituisille elämänpoluille. Se on ihan niin kuin saletti. Ja sitten kun sä saat sitä niin kuin vähän pehmennettyä sitä maastoa, että siihen tulee se, että sillä ei ole enää se sokea alitajuinen valta, joka automaatiolla toimii, impulssi, kyseenalaistus, demppaus, luovuttaminen, palaaminen samaan. Niin silloin kun sä saat katkaistua niin kuin näitä syklejä ja selvitettyä kaiken näköistä, mitä siellä voi olla, mä en kuitenkaan osaa, perfektionismi-jutut tappaa nämä tosi mahtavasti. Ja kaikki nämä tämmöiset, niin kun, että silloinkin se kerran mokasit ja sitten isulle naurettiin ja no kamaan. Ekaluokalla koulussa kaikki mokaa joskus ja lapset on niin suoria vielä, niin ne on tökkeröitä, ne nauraa ja suhun sattuu joo, mutta oisko olla aika nyt kuitenkin. Tilanne on muuttunut ja yleisö on muuttunut ja sulla on kenties parempi itsetunto nyt aikuisena ihmisenä. Voit ikään kuin hiilata sen osan sieltä, sen haavan, mikä sille on tullut. Et sen takia ei nyt tarvitse koko loppuelämänsä olla piilossa, että silloin tapahtui semmoinen ikävä keissi. Eli otat selville, mikä siellä niinku on, mikä estää heittäytymistä kokemaan tilanteisiin. Ja sitten muistat sen, että myöskin kuulostelet, jos siellä on se ääni, että no sen pitäisi olla joku myytävä taideteos tai kappale, tai siitä pitää tulla albumi, pitää miettiä kokonaisuutta, tai niin kuin, eihän mä nyt voi alkaa vaan, en mulla ole mitään tanssia historiaa, mä en voi nyt vaan alkaa tekemään jotain koreografiaa, tai kaikki tää bullshit on nyt aika heittää ikkunasta ulos. Ne kaikki tukkii intuitiota. Se pointti ei välttämättä nyt näissä harjoituksissa ole ollenkaan se, että sun pitää luoda joku niin kuin tehokas kustantajalle tarjottava niin kuin sisällysluettelo. Ei, vaan se niin kuin saattaa nyt hyvinkin olla, että tämän harjoituksen tehtävä on avata sitä kanavaa, puhdistaa sitä juttua sieltä, että nämä kaikki äänet tulee nyt näkyviin, mitkä estää sua,
että sulle voidaan sitten antaa se myytävä juttu tai se produktiivinen asia vasta niin kun se on puhdasta se maasto tai puhtaampaa. Mutta jos sä jäät myöskin siihen niin kuin jumiin, että mitään ei voi tehdä, koska tämä on nyt selkeästi vaan tämmöistä puuhastelua, niin silloin siellä on liika semmoinen tulosvastuullinen osa, mikä liidaa, mikä blokkaa siis sitä intuition niin kuin sijaa lyhytnäköisesti sun elämässä. Eli joka ikisen asian, mitä sä elämässä teet, niin ei tarvi olla produktiivista. Se voi myöskin olla asioihin heittäytymistä, jotta sen heittäytymisen kautta se reitti voi johtaa siihen, että susta tulee niin kuin, myöskin tuottoisa siinä asiassa. Mutta ei takulla kenenkään ensimmäiset tanssiaskeleet, mitä se ottaa, niin johda heti niin kuin tanssia kiinnitykseen johonkin kuuluisaan palettiin, tai eikä kenenkään ensimmäiset nuotit, joita se soittaa, niin johda mikään levityssopimukseen, niin tavallaan ne on tuhoavia. Että jos joka ikisellä muusikolla tai runoilijalla, kirjailijalla olisi ollut sellainen vaatimus itselleen, niin ei täällä olisi yhtäkään taiteilijaa tai niin kuin mitään sellaista luovaa tuotosta, jossa pitää ensin olla huono, että voi tulla hyväksi. Tietenkin se lahjakkuus voi näkyä heti läpi, mutta tavallaan siihen niin kuin pitää uskaltaa heittäytyä. Että lapsena se on tietenkin niin kuin ns-normaalimpaa, että ollaan niin kuin koko ajan vähän niin kuin koulun penkillä kirjaimellisesti ja kuvannollisesti, mutta aikuisena, kun me uraudutaan ja me tehdään niitä asioita, me tykätään siitä tunteesta, että okei, nyt mä oon tässä mun työssäni tosi arvostettu ja hyvä. Ja se on sitten tavallaan se niin kuin kynnys, vaikka tietäisikin, että osaisi todennäköisesti olla muissakin asioissa hyvä. Ja sitten siinä olisi sitä laajentumista, mutta se epävarmuustekijä siinä on monille niin luotaan työntävää, että sitten mieluummin urautuu ja tekee sitä samaa hyvää juttua niin kuin lopun elämänsä, koska se on kuitenkin sitten kiva, ettei tarvitse olla niin heikoilla jäillä. Mutta ne ihmiset, jotka ei pelkää uudistua, jotka ei pelkää sitä, niin kuin, sitä sellaista heittäytymisfaktoria, niin ne monesti elää monimuotoisia ja rikkaita, antoisia elämiä. En sano, etteikö sekin semmoinen suorituskeskeinen, turvallisuushakuinen elämäkin voi olla antoisaa, totta kai voi. Ja kaikkien meidän sielusuunnitelmat on erilaisia, eli ei ole mitään, niin kuin, että vain yhdenlainen tapa on oikea tapa elää. Joidenkin sielusuunnitelmaa kuuluu tehdä sitä yhtä juttua ja olla siinä tosi hyvä. Että tässä ei ole nyt mitään sellaista arvostelua sellaistakaan polkua kohtaan, mutta kollektiivisesti ottaen niin tosi paljon enemmän on siellä suunnassa sitä hommaa, että me elettäisiin oikeasti vapautuneemmin ja uskallettaisiin tehdä muutoksia ja vähän impulsiivisuuttakin ottaa sinne järkevyyden niin kuin oheen. Ei, sitä järkeä ei tarvitse kokonaan nakata romukoppaan, mutta että se on niin kuin kollektiivisesti meidän aikuisten kasvumaasto piilee siinä suunnassa, että me elettäisiin vähän enemmän tunteella, intuitiolla ja tehtäisiin sitten sen intuition osoittamaan suuntaan niitä järkeviä suunnitelmia, mutta kuitenkin tavallaan, että me tehtäisiin ne valinnat sillä intuitiolla ja fiiliksellä. Joo, tästä tuli nyt tällainen video. Nyt hopi kaivelemaan näitä omia sisäisiä sabotoivia ääniä. Ja minä jatkossakin teen, jos tulee ohjausta, istua vaan kameran eteen ja puhua video, niin se ei onneksi tässä kohtaa ole enää mulle hankalaa, mutta mä olenkin harjoitellut sitä vuosikausia niille, jotka on ikään kuin koulutuksensa, vanhempiensa, yhteiskunnan niin kuin
työpaikan puolesta elää sitä järkevyyden maailmaa, missä jokainen muutosehdotus pitää tehdä PowerPointiksi, joka esitetään 3 kuukauden päästä kokouksessa ja sitten se on siellä rattaissa tietyn aikaa ja sitten budjetissa mietitään budjettikeskusteluissa, että onko se sitten ensi vuodelle hyvä juttu. Mä ymmärrän, että siitä on niin kuin tosi pitkä matka sellaisesta ajattelusta niin kuin siihen, että spontaani mieliteko. Voisiko mä tehdä tällaista? Niin kuin, että oikeasti istuu ja tekee sen jutun, eikä anna millekään niin kuin lykkäilymentaliteetille tai sitkujutuille tai millekään. Että no ei tää ole oikeeta juttua, koska tässä ei ole semmoista samanlaista hakuprosessia ja pitkäjänteisyyttä ja kankeutta kuin mihin olen tottunut, että mitkä on niitä oikeita juttuja. Haasta itteesi ja tutki vähän, mitä sieltä löytyy. Ja mahtavaa, jos olet jo hyvinkin kykeneväinen heittäytymään ja laittaa itsesi likoon, niin odotan innolla, mitä sinä tuot tähän maailmaan sen oman kykysi kautta. Jee, kiva kun tsiikaat näitä mun videoita.